Nyt on sit maanantai. Päästiin arkeen. Tosin ei se ihan vielä ole alkanut, mutta kohta jo. Nessu sai tänään uutta. Viikko alkoi uudella. Se sai tämmöstä. Joo. Tää on jely. Eli se on hyytelössä, mikä on hyvä juttu. Mutta Nessu teki sille nyt niin sanotut kastikeruuat. Se jätti sen kalan, tonnikalan, syömättä ja söi vaan ne herkut siitä ympäriltä. Mut mä en nyt meinaa tota tohon vaihtaa. Mä jätän sen, mä toivon, että se on sen syönyt siinä kohtaa, kun muutakaan pehmeitä sille ei oo. Kyllä sen täytyy sit nuo syödä. Opetetaan se tällä tavoin taas tohon, ettei liian ronkeri tässä taloudessa voi olla. Joo. Otetaan reppu tuosta matkaa ja lähdetään sitten tuonne äidille kahville ja aamupalalle. Mä muuten painoin tähän taas isoasetukset. Mä laitoin isoasetukset 1600, koska siitä alaspäin seuraava taisi olla 800. Sehän on ihan liian tumma, mutta nyt ongelma on tää. Eli kaikki valot, niin ne yli palaa, ne palaa yli, ylitse palaa, mitä se on. Mutta se ongelma nyt on aika pieni sinänsä, että ei tällaisia kirkkaita valonlähteitä niin paljon ole, mitä pitäisi kuvata. Mutta jos mä laitan sen automaatille, niin silloin tämä flickeri tulee, että se, jos mä laitan vaikka 50 Hz, kiitos, että yritä suojata sitä, ettei se rupeisi välkkymään se kuva 50 Hz tai 60 Hz, niin ei toimi ja autoasetus ei toimi. Eli heti kun mä liikutan kameraa, niin se vilkkuminen alkaa. Ja mun tapani tehdä tämmöistä vlogia yleensä on se, että mä heilun ja pyörin ja hyörin tässä. Ja kamera on siinä mukana, niin sehän ei sit sovellu. Toisin, jos te olette vaikka Niilo kaapissa sen aikaa, kun mä kuvaan tässä jotain aamutoimivideota, niin se on ihan eri asia. Siihen mä voisin laittaa ne asetukset, mutta en mä jaksa niitä joka kerta säätää, joten tulevaisuudessa tuutte näkemään vähän tämmöistä puhkipalanutta kuvamateriaalia aina siinä kohtaa, kun joku valonlähde on siinä lähellä tai kuvassa. En usko, että se nyt on niin iso miinus, mutta tämmöisiä pieniä asioita niin joutuu hyväksymään näissä. Nämä on kompromisseja, usein tämä on pieni laite. Mutta se on hassu, että miksei iso asetus on niin anteeksiantamaton ja niin porrastettu, että 1600 alempi on sitten 800. Siis niinku, miksei ole 1200, miksei ole 1000, miksei ole 850, miksi on niin törkeä se matka seuraavaan tai alempaa portaaseen? Koska jos mä pidän 800, niin silloin valoista saa selvää, mutta sitten taas muuten se kuva on tumma. Ja tällä 1600, niin mä hyödyn, tai tavallaan niin kuin, tää on kaikkialla muualla tosi hyvä. Tosin mulle taida tässä olla nyt, katsotaas. Ja on mulla D-kine-laikki tässä päällä. On mulla tässä pieni tämmönen. Mut jotenkin mä näyn niin punaisena tässä. No, siihen voi olla monia syitä, mutta joo, onks mulla nyt kaikki? On. Päästään lähteä täältä. Sammutamme valot. Niin tällä 1600 niin kuin näkyy, niin mähän jopa niin kuin näyn täällä pimeydessä melko hyvin. Ja vastavalossa. Tai taustavalossa, miten päin toi sanotaan. Niin kuin näin. Aika hyvin. Mut joo, tämmöisillä asetuksilla pelleilytää nyt aina välillä on mulla. Ei voi mitään. En haluis kyllä, koska tää alkaa olla ärsyttävä. Tällainen toiminta.
Mutta tämä ei ole missään nimessä huono kamera. Mä tykkään tästä niin, kuin niin monessa suhteessa muuta. Lähettiin. Ja mähän on tänään joskus 9 jälkeen illalla himassa vastaan. Mä aloitan niin myöhään työt. Mutta nyt on vähän pakko. Koska kaikki koneet on tällä hetkellä käytössä. Mulla periaatteessa työpäivä alkaa vasta 3 maissa. Onkohan tää saanut jonkun päivityksen? Koska isoasetuksesta löytyy 0. Automaatti. Ja tää on silti manuaalitilassa. Eli shutter speedia pystyy säätämään vielä. Silleen ettei sitä flickeriä pääse tulemaan. Ja nyt tää on itse asiassa tosi hyvä. Mitä ihmettä? Onko se sit niin, että mä en oo ikinä rullannut sitä sinne pohjaan asti ja kattonut, että mikä on pienin asetus. Mut sieltä löytyy auto. Ja hyvältä nyt näytetään. Nyt täällä pitäisi saada joku keinovalo jostain, että pääsee testaamaan. Välkkyykö pahasti. Ja nyt täällä on taas niin kylmä, että piti ottaa noin talvikengät. Niillä pitää lonkustella koko päivä. No nyt on kirkasta. Eli tuolla on aurinko. Ja siihen nämä automaattiasetukset ei kyllä asetu. Ja 10 astetta pitäisi olla pakkasta, mutta jännästi toi aurinko, niin heti tunsi sen lämmön. No niin, nyt on työpäivä. Pulkassa tuli semmonen 9,5 tuntia töitä tehtyä. Siellä on nyt kaikki kloonissa vihdoinkin. Ja sit mä teen tän kaapin uusiksi. Niin hyvin kuin sen nyt voi tehdä, koska näitä ei nyt kiinteästi voi asentaa näitä kaapeleita täällä. Johtuu siitä, että näitä koneita niin annetaan sitten tonne oppilaille kotiin mukaan, jos on tarvetta, niin ne saa sitten helpommin tuosta irti. Mutta tässä on semmoinen pieni ongelma tässä kaapissa, että tässä on 10 koneelle periaatteessa nyt vaan noi virrat. Ja täällä on niitä 18 kappaletta niitä koneita. Niin ne joutuu nyt sitten jakaa vuorotellen laturia. Se ei ole sinänsä hirveä ongelma, että kunhan muistetaan se, että missä järjestyksessä ne on ollut ja aina sitten sen mukaan, niin vaikka välitunniksi laitetaan latautua sitten se ylempi, kun alempi on latautunut sitä ennen ja niin päin pois. Ja kyllähän ton järjestelmän oppii tosta. Ja jotenkin niin ne on käyttäneet sitä aikaisemminkin. Tuolla itse asiassa on sitten lisää virtoja tai noita latureita. On sitten tää alahylly täynnä. Tästä pakasta on pari konetta jo hajonnut, niin siellä on nyt sitten tilaa laittaa noi varalaturit sinne. Joo. Ja niitähän voi sitten kans ottaa sit tunnilla, kun käyttäjä ei ole ladattu konetta, niin niissä on pitkä johto. Pitäisi pulpetille asti riittää. Täällä kun on tässä rakennuksessa on joka seinässä vaikka kuinka paljon näitä pistorasioita. Se on ihan huippujuttu. Niin ei pitäisi olla ongelmaa. Mutta se on nyt vihdoin tehty ja kaikki on laapeloitu. Ja mä vielä teen tällaisella ikiaikaisella dymolla näitä hommia. Tää on siis todella hidas. Joo. Sit kai vois lähteä. Eiköhän sitä lähetä. Kello on jotain yli 9. Mun pitää ainakin puolet olla ulos täältä. Täällähän sataa lunta. Nyt onkin sitten. Kumminkohan tässä käy? Saakohan ihmiset sen valkoisen joulun kuitenkin? On muuten aikamoinen pyry. Nyt voisi käydä kattoo
S-Marketista noita 9 jälkeisiä tarjouksia, jos siellä olisi jotain. Nyt on kyllä maanantai, tuskin on. Se on vähän silleen, että miten se tavaraa siellä on niin paljon tullut uutta, että tuskin siellä sitten on vanhaksi menevää hirveän. Käydään nyt katsomassa. En tiedä miten toi kuuluu toi. Onkohan siellä, no joku ilmanvaihtojärjestelmä tuolla on tuolla paanulla, niin hirveetä ikinää ja ulinaa pitää. Se kuuluu jopa sinne sisälle välille. Tosin se saattoi olla joku toinen, mikä siellä resonoi, mutta toi pitäisi varmaan tsekata jossain vaiheessa. Se meinaa kuuluu tänne asti ja me ollaan jo aika pitkällä ollut. Ihan tässä nyt näillä kylmä on. Siis ihan kunnolla. Mitäköhän meillä on? Pakkaisasteita. 10. 10 ja silti sataa lunta. Joo, tuli kyllä yllättävän pitkä tosta päivästä. En mä edes ajatellut, että mulla on tolla tavalla tunnit mennyt. Kyllä sitä on saatu sit aikaiseksi tänään. Semmonen päivä yleensä on hyvä päivä, että oho, kun tietää, että no, mikäs siellä on? Niin, kun tietää, että on tehty paljon hommia, niin se on yleensä hyvä päivä. Tässäkin talossa resonoi joku härveli. Hirveätä meteliä pitää. Eikä se toi kylttiä. Kyllä sekin taitaa vähän hurista tossa, mut tuolla katolla oli kans jotain sitten. Täällä joku LVI-firma voi vetää hyvä tili. Jos täällä on enemmänkin näitä tämmösiä metelöiviä juttuja. Kukkakauppa, niin tähän tuli tämmönen. Täällä on tällaista. Niin. No joku haluu tykkää. Minä en. Tai no on varmaan kiva, mutta en mä niistä maksas mitään. Ja sit on kukkakauppa. Mä en tainnut ikinä ole vielä tehdä sitä. Tän uuden S-Marketin esittelyvideota. Katsotaan nyt, tekisikö sen nyt. Onkohan mulla akku tässä? On. Se on vähän älytöntä. Täällä taas oli niinku Clementini 4 eri paikassa, mutta yhtään satsumaa ei ollut. No, mielenkiintoista. Minä olen satsuma. Ei siinä ollut nyt mitään hyvää.
Maanantai on huono näille 30-senttisille. No, kanoja olisi. Mitä niitä nyt haluaa rupea tekemään, niin en mä tommosia osta. Kanoja osta. Täällä jo kaikki on tämmöis niinku kaapissa. Kai se on hyvä juttu, mut joo. Se on semmonen ärsyttävyys kuitenkin. Pieni kyllä, mutta kuitenkin. Mulla oikeastaan on kaikkea niinku ruokaa tuo himassa, niin ei tarvi kuin tommonen. Niin... Tämmönen tää nyt on. Siis, tää on hyvin samankaltainen kuin mikä tahansa S nykyään. Ja uusittu S. Tää on tää tämmönen mukava moderni. Eikö ole semmosia perinteisiä joulukalentereita enää ollenkaan? Kaikki on noita isoja ollut. Maito pitää hakea. Sitä ei tarvii. Hienoa, kun tuo iso asetus osaa nyt automaattisesti muuttua. No tää kohtaa vähän tämmönen sotkunen aina. Mehuhylly alku tai loppu. Mut paljon on tämmöstä kylmää niinku maitotuotetta ja mehujakin on paljon kylmässä. Ja vissyä on. Mitäs se sit olutosasto? Sekin on aika iso. Verrattuna edelliseen. Sulle pitää ostaa kallista seepa.
se ei tykännyt siitä tonnikalasta silloin siitä uudesta. Mä en pystyis tohon. Mä en pystyis tohon leikkaukseen. Leikkaamiseen. Leluja täällä ei hirveesti oo. No niinku tässä. Ja sit toi. No tota hulluutta löytyy kanssa yksi kokonainen hyllyt. Kata kinkkuja ja huumori. Me ollaan ostettu se kinkku jo sieltä Prismasta. Mites täällä? 5,5 kiloa, 32 euroa. Tai 33 euroa, aika kallis. Mä en itseasiassa muista mikä se oli, se, oliko sille joku merkki vai oliko se kotimaista se, mikä me ostettiin. Mä en muista ollenkaan. Se oli jompikumpi, se oli tommonen Atria tai se oli tommonen kotimaista. Se taitaa olla ihan yksi sama tuote kuitenkin. Joo. Täällä on ihan hyvä pakasteosio. Kesäsi tää on niinku täynnä jäätelöä kyllä. Pesuaineet. Tässä kaupassa toistaiseksi on aika hyvin pitänyt nämä kyltit niin paikkansa. Toistaiseksi. Kyllä ne vielä kerkee senkin möhlätä. Täällä saa myös kahvia, jos haluaa. Mitäs jotain muutakin vaihtoehtoja? Kaakauta. Ja sitten on pikakassoja myös käytössä. Tämmönen tämä nyt on tämä pikakatsaus tästä putiikista. Jatketaan myöhemmin. Täältä. Tähän. Noin. Ja nyt mä oon kotona. Eihän toista noin vaan, mutta... mä en tiedä. On varmaan kuulunut koko ajan mun äänestä se, että mun naama on jäätynyt. Ei niinku... Mä en pysty puukunnolla. Huulissa ei ole mitään tuntoa täällä jossain. On. Ja Nessu huutaa ja määrää tuolla heti
Mä oon ollut niin kauan poissa tänään kotoa, että Nessu määrää. On se muuten syönyt sitä tonnikolla ruokaa. Hän sanoi, että mä en uusi sitä sen takia, että kyllä se sen sit lopulta syö. Se on vaan karsastanut alkuun sitä. Siis tämän, näytinhän mä tän jo. Mielestäni mä näytin, en oo ihan varma. Tämän. Niin. On se syönyt sitä vähän, mut mä tiedän, Nessu ei yleensä. Se on muuten ihan, kun noi on tommos, mä en on pakko, tää nyt on näyttää. Ei tässä muuten tuu mitään tästä selittämisestä. Missä se on se? Niin. Kun ne ruuat on näitä tämmösiä neliöitä, näitä tämmösiä. No siinä keelissä tai hyytelössä. Niin. Se ei syö niitä. Siis se ei niinku jostain syystä, onko siinä sit se muoto, että se yksinkertaisesti, että se on pahaa. Tai että se jotenkin toimii, sit niitä ei ole kiva syödä tai jotain. Mun Nessu usein tekee tota. Et vaikka olisi ihan tavallista mun toistakin hyytelö ruokaa, niin se jättää ton muotoiset ruuat syömättä herkemmin. Herkemmin jättää kuin normaalisti. Normaalisti Nessu ei jätä ruokaa. Kyllä se sitten ihan kai aidosti on silleen, että se ei tykkää sitä. Te tiedättekin, mitä minä kauppasta toin ja mitä minun kauppakassi silloin sisältää, niin ehkä te tiedätte. Mä en ole ihan varma. Se video saattoi olla aivan perseestä. Se saattoi olla huono. Ja jos se on tosi sellainen, että siinä ei ole mitään pointtia, niin mä sitten kyllä sitä... En mä sitä sitten edes rupea editoimaan, mä nakkaan sen saman tien pitkä taivaaseen. Siis mä kävin tuolla S-Marketissa. No ehkä joku pieni klipi johonkin voi laittaa jotain äänettömänä. Mut siis, joo. Ja sitten, kun mä ajattelin, että no ei tohon aikaan varmaan siellä ihmisiä oo. Niin siellä oli sellaisia, en tiedä, mulla on vieläkö suu jäässä. Tässä on muuten mitä mulla oli töissä mukana, mä otan ne nyt pois täältä. Mulla oli parikin vissyä siellä. Joo. Ai niin, jes. Nyt on bileet. Jes. En todellakaan säästä huomiseksi. Siinä ne nyt sit oli. Niin ja se mitä mä unohdin näyttää. Tuossa S-Marketissa on kuitenkin se uusi kans, että meillä on ne postin pakettiautomaatti seinä on tuolla. Mikä aika hyvä. Tosin harvemmin sinne paketti päätyy, mutta... Kun jengi ei hae niitä heti, ne saatana niitä mummottaa siellä pakettiautomaatissa se 2 viikkoa. Siihen pitäisi tehdä joku muutos, että sitä ei saisi pitää siellä kuin 2 päivää. Niin kyllä alkaisi jengi hakemaan niitä tilaamia tavaroita. Koska mulla menee nyt kaikki RL ja RL valitetaan sitä, että siellä ei ole tilaa niin kuin ylipäätänsä missään myymälässäkään, kun kaiken maailman postitilauksia siellä. Mikä ei ole niiden ydinliiketoimintaa. Tämä on se vähän nurinkurista, kun ajattelee sitä RL:kin, niin se, että on semmoinen postiasiamiesposti, mikä se on, niin jos et sä, niin kun sä et tee sitä päätyönäs, niin se vie silti sulta eniten aikaa, suurimman osan aikaa. Se työllistää sua eniten. En mä tiedä, onko siinä mitään järkeä, minkälaisia korvauksia ne saa vai miten se raha liikkuu postilta asiamiehelle, liikkuuko se edes. Mä en tiedä meinaa ollenkaan, miten se toimii. Mut niin kun, jotenkin hulluahan se on ottaa tommoseen pieneen R-kiskaan, niin siellä on meinaa matkahuollot ja siellä on posti, siellä on postin pakettimaattikin, mutta kun tämä pakettimaatti toimii sen henkilökunnan toimesta, eli he täyttää niitä lokerikkoja. Ei posti. Postin työntekijä ei sinne niin kuin vie tavaroita sisään. Mä oon nähnyt monta kertaa, että siellä työntekijät tekee sitä. Siis R-työntekijät. Jotenkin naurettavaa hommaa.
Ja tässä S-Marketissa, niin siihen sitten taas postin jakaja autollaan kun tulee, niin se on se sama ihminen, joka käy sitten ne täyttämässä ja osittain myös tyhjentämässä, että siellä on jollain mennyt se aika umpeen, mitä siellä saa olla. On senkin nähnyt. Tai sitten tehdään just sillä tavalla, että kun iso paketti ei ole haettu vaikka pari kolmea päivää, niin sitten se otetaan sieltä pois, viedään se R:lle ja tuore paketti saadaan sinne pakettimaattiin, että se palvelisi ehkä vähän parempaa asiakasta kuin sellaista laiskaa paskaa, joka ei voi hakea heti, kun ei ymmärrä nenäänsä pidemmälle. Joo. Mä laitan nyt ne sulle ruokaa ja mä oon siis oikeasti 9,5 tuntia, sanotaan näin, on ollut töissä tänään. Oho. Et voi olla vähän hidas tempo tässä mun puheessa jo siitä, että no ei oo enää jäätynyt. Mut nyt mun pitäisi juoda kyllä jotain, mulla on ihan kuiva suu nyt sit taas toistaiseksi. No, otetaan tämmönen. Niin, joo, siis kun mulla on nyt on semmonen väsymys, mulla on jalat ihan loppu. Mulla on kädet ihan loppu, kun mä oon... Sitä vähän hankala selittää. Se pitäisi kokea, että sen uskoo, mutta siis tarrojen repiminen siitä kärrystä. Joo, menee se, mä laitan. Siitä niin kuin vanhojen tarrojen repiminen siitä kärrystä on tosi vaikeeta. Ja ne on niin tiukalla ja niitä piti todella repiä. Mulla oli matto veistä siinä käytössä ja muuta, että mä sain jotain alkuja sinne ja sitten mä taas revin ja kynttä käytin. Ja mun piti olla vaikka missä asennossa siinä hyppii lattialta. Ja, niin se, kyllä se vanhan miehen pistää kyllä niin kuin tosi tosi tiukille. Mutta ei kai siinä. Koville on ehkä oikea sana, joo. Kyllä mä opin vielä puhumaan. Kyllä se varmaan jossain vaiheessa alkaa sutviintuu. Älkää hätäilkö. Antakaa armoa. Mä vasta aloittelen tätä videon tekoa. Mä oon 2006 tehnyt vasta tätä. Mä voi osaa vielä mitään. Ainakaan puhua teille jostain, mitä on jo tapahtunut. Nyt mä juon. Moikka. Siinä on viikonlopun nesteet. Tällaisia on vedelty. Tätä on kyllä hyvä. Voi että tämä on hyvä. Mutta ei tämä kyllä niin hyvä ole, että sitä niinku... Tai sillä ei mikään ole, jos sitä juo niinku liikaa kerralla. Niin sit se alkaa maistua ihan tavalliselle kaljalle. Joo, kello on nytten 23.50. Mun pitäisi tohon kelloon, mikä on tuolla, vaihtaa patteri. Mutta enpä nyt ois saanut aikaiseksi. Mut mä syön nyt sen pizzan, vai pitäisikö se... Ei. Mulla on aamuksi ihan muuta. Nyt mä vedän tän iltapalaksi. Eikö sä terveellistä? Tässähän on kaikki, mitä ihminen ruoassa tarvitsee. On siellä tomaattia. Paprikaa. Tossa on video. Toi on se video sieltä, kun mä kuvasin S-Marketissa. Kyllä se näyttää ihan okei. No joo, mä... Siinä ei ole parasta värispektriä nytten, koska mulla jäi se
D-efekti, mikä tää on, mitä mä nytkin käytän, koska mä jotenkin tykkään semmosesta vähän haaleammasta ja tasaisemmasta värimaailmasta tässä vlogissa. Mut mä olisin joo, toisin niinku Prismassa, siellähän mä laitoin sit kaikki värit päälle. Niin tota... Se vähän nyt silleen vähän harmittaa, koska nyt toi ei niinku näy kaikessa siinä kontrastissaan, mitä se sit oli siellä niinku paikan päällä. Mä en oo kattonut tätä ihan loppuun vielä, mut kyllä se niinku toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Toi video. Tossa on muuten jännä efekti. Silloin kun mä liikutan tätä kuvaa nopeasti, ja vaikka on kirkasta joka puolella, mutta jos mun edessä on vaikka just joku tommonen iso jääkaappi, missä on kirkkaat valot, niin se alkaa jostain syystä niinku pätkimään ikään kuin. Ja mä en vielä tiedä sit, että mikä sen aiheuttaa. Pitää katsoa, jos joku olisi vaikka tuolla DJ:n foorumeilla kysynyt sitä jo, mut mun pitää varmaan kysyä sitä sitten ihan noilta valmistajilta, että onks tää niinku joku mikä aiheuttaa sen, että onks mulla jotain jossain väärin. Mut se on tosi jännä niinku, että se on tullut nyt, se tuli mulle siinä Prismassa ja sitten se tulee tuolla. Et se on jotenkin, kun tää käsittelee valoja ja tässä on sitten tää Rocksteady, kun se nyt on vai Steady, no se on kuitenkin semmonen steady shot juttu. Niin tota... Se on varmaan se syy, että jos mä ilman sitä menisin seuraavalla kerralla, niin katsoo, että kuinka paljon tää pomppia hyppii. Mä en oo täällä kotona tota efektiä saanut kyllä aikaiseksi. Et nythän se sit pitäisi tulla tuolta. Ja se ei tuu silloin, jos se on yhdessä kulmassa tavallaan, että se pitäisi tehdä sillä tavalla, että se tavallaan tulee tänne ylös. Ja silloin se tekee sen, että kun se on tuolla ylhäällä. Että en tiedä. Tämä on jännä juttu. Mihin se... Mikä sen aiheuttaa. Mutta tiedätte, kun te näette ton videon tai jos sen Prisma-videon, niin te huomaatte sen siinäkin, että se tekee sen semmoisen ihmeellisen nykähtelyn siinä sitten. Ja se loppuu kyllä hetken päästä, mutta se vähän aikaa jotain se silleen niin kuin hakee siinä. Se on aika jännä. Minä syön täältä pizzerian pizzan. Jannen pizzeriasta. Vain 8,90. Tää on kaikkien suosikki. Mun suosikki. 80-luvulta. Ja mikä tuli 80-luvulla? Se ykkösenä säilyköön. Vai mitä Nessu? Nessukin tietää. No, kaikki mun ympärillä olevat tietää, että mikä vuosikymmen mulle on ollut tärkein. Ja on tärkein. Ei välttämättä elämisen eletyn takia, vaan siis kaikki mitä se vuosikymmen mahdollisti ja mitä sinä vuosikymmenenä tehtiin. Se oli hyvä juttu. Se oli hyvä vuosikymmen. Sen jälkeen on tietenkin tullut parempia niitä juttuja, mutta ennen sitä 80-lukua niin, tai vuosikymmentä ei monia asioita ollut olemassa. Sitten niitä on lähdetty parantamaan, kyllä. Mut se ensimmäinen juttu tuli silloin. Monessa asiassa. Ihan tolkuttoman monessa asiassa. No okei. Täytyy sanoa, että oikeastaan ei. Keksintönä moni tuli 70-luvun lopulla, 78, 79. Mut sit siitä, niin se on ollut niinku... Se on ollut sitä parasta aikaa ihmiskunnalle ja näin. Täältä. Tähän. Mistä teillä?